Moi! Joulu on lähellä ja ihmisillä on hyvä tahto. Niinpä mäkin ajattelin näin alkuun kehua Antti Rinteen Sanna Marinin hallitusta. Ja olen ihan tosissani, koska paljon hyviä päätöksiä on nykyinen hallitus tehnyt. On korotettu pienimpiä eläkkeitä ja mikä vielä tärkeämpää mielestäni, on panostettu koulutukseen kaikilla koulutustasoilla. On pienennetty varhaiskasvatuksen ryhmiä yli 3-vuotiaiden kohdalla, on lisätty poliisien määrää ja on laitettu lisää voimavaroja myös terveydenhuoltoon. Kaikki tärkeitä asioita. Ensi vuonna hallituksen haasteet kuitenkin jatkuvat. Ensimmäinen ja vaikein rasti on se, että näille kaikille hyville asioille, mitä hallitus on päättänyt, jotka maksavat yli 1200 miljoonaa vuodessa, niille pitää löytyä rahoitus. Hallitus on ajatellut, että rahoitus löytyy korottamalla työllisyysaste 75%, joka on hyvä tavoite, mutta hallitus ei ole ollut ainakaan vielä valmis mihinkään sellaisiin keinoihin, jotka tuota tavoitetta edistäisivät. Samanaikaisesti hallitus pyrkii siihen, että julkinen talous olisi tasapainossa vuonna 2023, ja siihen ei taida uskoa enää kukaan muu kuin pääministeri ja valtiovarainministeri, ja hekin ihan virkansa puolesta. Jos puhutaan muista ensi vuoden haasteista, niin ilmastonmuutoksen torjunta on keskiössä. Hallituksella on erittäin kunnianhimoinen ohjelma, mutta päätökset uupuvat. Ensi vuoden aikana hallitus joutuu tekemään päätöksiä, joilla ilmastonmuutosta torjutaan. Kun hallitus on lähtenyt siitä, että se ei saa kirpassa suomalaista teollisuutta, eikä ainakaan saa kirpasta tavallista suomalaista ihmistä, niin tulee olemaan äärettömän vaikea löytää ratkaisuja. Yksi iso asia, joka ensi vuonna menee eteenpäin, on iänikuinen sote-uudistus. Taas kirjoitellaan, että se kaatuu perustuslaillisiin ongelmiin. No ei muuten kaadu. Miten se ei kaadu? No siten se ei kaadu. Että nämä perustuslakiasiantuntijat, joita on noin alle yhden käden sormin laskettava määrä miehiä, ne on kaataneet sen 2 kertaa toissa vaalikaudella, 3 kertaa viime vaalikaudella. Jos ne nytkin kaataisi sote-uudistuksen perustuslaisiin ongelmiin, niin moni muukin kuin Kimmo Sasi ja minä ihmeteltäisi, että eiköhän nämä perustuslakitulkinnat ole jo liian tiukat. Sen takia näillä kavereilla on itsesuojeluvaistoa ja kun kyse on kuitenkin tulkinnasta, niin löytävät ehkä jotain pieniä ongelmia, jotka korjataan. Eli sote-uudistus ei tällä kertaa tule kaatumaan perustuslaisiin ongelmiin. Tämän halusin sanoa. Toivotan kaikille oikein hyvää uutta vuotta, oikein hyvää uutta vuosikymmentä. Moi!